on tehnyt, mutta kertoo siitä myöhemmin. Täältä nähdään jotain detailibusta, mulla on lehmän näköinen avataan. Sitten katsotaan ystävälistaa, mulla on kaksi kaveria jo pelaamassa paraikaa Little Big Planetia netissä. Katsotaan, jos me saatas mun italialainen kaverini Marcello meidän kemuihin mukaan. Kaikki käyttäjä niille voi antaa vaikka sydämiä, jos sä dippaat niistä, annetaan sille sydän, koska se on hyvä tyyppi. Katsotaan, jos se suostuu, tulee. No niin, sieltä tulee Bloody Marcel. Hauska juttu tässä on se, että koska meillä on PlayStation Eye-kamera, jossa mikrofoni se on kiinni täällä, niin käytännössä hän kuulee kaiken, mitä mä hölisin täällä, vaikka hän onkin siellä Italiassa pelaamassa. Katsotaan, jos nyt tupsahtaisi tänne paikalle. Mä voidaan tietenkin, mä voin tehdä vaikka retuuttaa tätä skimmoa. No niin, ja sieltä tuli Bloody Marcel, eli tää kaveri pelaa paraikaa Italiassa kotona. Hello Marcel. Se on ihan juhlatuulella. Kataan tota... Marcel, can you hear me? Nod your head if you can hear me. No, ehkä se kuulee. Älä toivottavasti se nyt kirjoita mitään törkeitä. Mä oon kertonut sille, että täällä on ihmisiä katsomassa. Noin, läpsis tästä vähän. Okei, mutta mitä puhetta. Mennään nyt pelaa yksi kenttä, niin näette vähän, mikä on homman nimi. Tää melkein toi gorilla, mutta... Voitto. Eli tossa nyt näkyy noi numerot on sitä, kuinka monta pelaajaa palaa. Me ollaan koko ajan nyt netissä kiinni, niin kuinka monta pelaajaa netissä pelaa. Peli voi yhtä aikaa pelaa 4 tyyppiä. Kaikki voi pelaa vaikka samalla koneella, himassa. Tai sitten niin kun nyt meitä on kaksi pelaamassa täällä ja yksi kaveri on Italiassa mukana meidän sessiossa. Niin tässä kentässä ollaan kerätty 69% kaikista aarteista, mitä sieltä löytyy. Täältä 80, tuot peräti 100. Mennään nyt vaikka tänne. Jos olisi valinnut pelataan verkossa, niin vielä yksi kaveri olisi voinut tulla mukaan. Mut ladataan nyt tää kenttä kehiin. Marcel on aika action näköinen kaveri. Pohjimmiltaan Little Big Planet on tasaloikkapeli Marion hengessä. Mut siihen on lisätty niinku syvyyssuunta ja sekä sitten niinku fysiikka, mikä tässä tulee hyvin pian ilmi. Kiinnittäkää nyt siihen huomioon, että kaikki mikä te näette, niin pelintekijät on tehnyt sillä samalla editorilla, millä me voidaan rakentaa tällä pelillä omi leveleihin, omi kenttiin, omi vaikka autoja, raketteja, tarinoita, ihan mitä vaan. Ei muuta kuin menoks. Anna säkkiin viesti. Antaa olla päästäkin mun kehiin sieltä. Eli fysiikka näkyy esimerkiksi tässä, voidaan ottaa vauhtia tosta. Kaikki mikä vähän näyttää sitten, että se on kangas tai sientä, niin siitä voi ottaa kiinni. Saadaan vähän pisteitä. Noi pistepallukat itse asiassa, jos me pelattaisiin ekaa kertaa tätä kenttää, niin ne sisältäisi kaikki noit tarroja. Ja tarrat on sellaisia, mitä me niinku voidaan ottaa tää popit-valikos esille. Kaataa toimistoa täällä live-tilanteessa. Mä saan yleisössä kuvan, mä nyt oikein näe sitä. Tai mä en varmaan siis yleensä tee mitään. Voi liimata se vaikka tohon noin. Mut mennään eteenpäin. Eikä toikin pyörivä häkkyrä tossa noin, niin se voi itse rakentaa. Käytännössä vaan pitää piirtää. Sit se on yksi pieni pallukka siinä keskellä, joka määrittää, että tää esine pyörii tietyllä nopeudella yhteen jopa kuvaa suuntaan. Mennään eteenpäin. Tässä näkyy yksi niinku helppo pulmanratkaisu ja miten tämä fysiikka on niinku saatu tähän peliin mukaan. Eli käydään auttaa kaveri, nostetaan tollanen, että me saadaan lisää painoa tähän näin, joka sitten avaa meille ton oven. Ei
mennä vaan sinne laatikkoon. No niin, ja noin saatiin ovi auki. Tästä eteenpäin. Tämä on se psykedeellinen peli. Tässä on niinku hämmentävä tavara, niinku tappava saapas. Nyt pelottaa vähän. Yhteistuumi menee vähän nopeammin, raahataan toi esine tuonne. Nyt joku meistä hyytyi, mutta se pääsi onneksi takas kehiin. Mä käyn avaa meille tuon oven tuolta, hyppäämään tuon mun päältä, nappulan päälle. Vilkuta vähän teille. Sä voit tehdä kaikki esineet, mitä löytyy, niin tää voi ihan mielellään tai voi ihan vapaasti sikailla, jos haluaa liimata kaikki noita juttuja muiden päästä. Voit liimata noita vaikka toisten hahmojen päälle. Vähän livekuvaa messuun seinälle, vaikka sitten haluaa jossain toimii. Tässä kohta jokaisessa levelissä on useita tai yksi tai kaksi kohtaa, missä ratkaistaksen kulman, joka yleensä sitten avaa sulle lisää rakennusmateriaalia, editoriin tai pointseja. Ja nyt tuossa lukee X2, niin se meinaa sitä, että tätä ei kykene ratkaisemaan, ja vähintään kaksi pelaajaa.